Haluatko nähdä, kuinka syntyy upeat kiharat helposti ja hiuksia vaurioittamatta? Tehdään kestävät kiharat lämmöttömän kiharinpatukan avulla. Hiusten on hyvä olla vastapestyt ja lähes kokonaan kuivat. Jaetaan hiukset 2 osaan ja asetetaan nauha pään päälle. Kieputetaan hiuksia ohuissa osissa tuon nauhan ympärille ja kiinnitetään donitsilla, mitkä tulee pakkauksessa mukana. Hiukset kannattaa kieputtaa nauhan ympärille napakasti ja kasvoilta poispäin. Mitä napakammin laittaa, niin sitä kimmoisampi kihara tulee. Kun molemmat puolet on laitettu, niin annetaan vaikuttaa 6-8 tuntia tai yön yli. Heatless Curler on pysynyt kyllä tosi hyvin koko yön ja nyt puretaan ja katsotaan, miltä kiharat näyttää. Ja näyttää uskomattoman hyvältä. Tässä vielä ihanaa on se, että materiaali on laadukasta satiinia, mikä vähentää kitkaa hiuksissa ja näin ollen hiukset pysyy hyvässä kunnossa. Sitten lopuksi hiuksia voi vielä hiukan avata sormilla tai kevyesti harjalla ja näin syntyy kestävät kiharat.